Ja minä ollaan siirtymässä asemiin. Vieläkö uskot pystyväs tuhoamaan ton sillan? Ei sillan räjäyttämiseen insinööriä tarvita. Ensiksi mä asennan panokset kaikkiin alakiiloihin. Kun rakenne muuttuu epästabiiliksi, yläkiilojen pidätysrenkainen pitäisi napsahtaa irti. Minkä jälkeen mä voin räjäyttää yläkiilat. Ja koko komeus sortuu. Kunhan et jää alle, kun se kaatuu. Me tarvitaan sun aivot yhtenä kappaleena. Ensimmäinen! Oh-oh! Silta alkoi sortumaan! Varo putoavia kiviä! Enää kaksi kiilaa jäljellä! Yksi kiila jäljellä! Ja silta laskeutuu! Okei, Sly! Silta on sortunut! Mä lämmitän vaunun ja valmistaudun RC-kopterin kanssa! Onnea! Mitä? Silta on tuhottu! Ota niin paljon miehiä kuin tarvitset ja tutki asia! Ootko asemissa? Selvää. Näyttää siltä, että Bentlin pikku hämäys onnistui. Aloittakaa vaihe 2. Mä huolehdin karmelitasta ja vieraista. Hoitakaa te raskaat nostot. Lady Fox, taidatte olla tanssin velkaa. Joo, oli aikakin. Luulin, että lähdit. Odotin vain oikeaa hetkeä. Poliisimiehiä. Työssäni olen usein tekemisissä poliisin kanssa. Thank you.
aivan muukalainen. Kuka olet? Miksi pilata hetkeä? En ymmärrä. Siivet! Mitä tapahtui Clockworkin siiville? Mitä? Kuinka? Kuka olisi? Hei! Cooper! Mary, mä annan taustatukea RC-kopterilla. Anna mä huoleni vartioista. Jatka sä vain matkaa. Raskaita! Paika! Hyvää lentämistä, Bentley! Pitkä matka! Me ollaan melkein turvassa! Kun mä ja jengi paettiin Clockworkin siipien kanssa, Karmeliita paljasti itsensä ja alkoi tehdä pidätyksiä joka puolella. Rashanin maine oli menetetty ja hän joutui pakenemaan omista juhlistaan. Nyt hän piileskelee syvällä viidakossa. Jengiä me otettiin lomaan ja suunnattiin Bollywoodiin. Se ei ollut helppoa, mutta lopulta me saatiin Murraylle rooli intialaisessa musikaalissa. Olin iloinen, että kaverit sai rentoutua, mutta Rashan oli vielä jossain. Ja jotenkin tiesin, että hänestä olisi vielä harmia.